Hyvä. Ei. Ei. Mene tonne lehdelle. Eikö sä? Ei. Mä tein susta kohta ruseti. Mirri. Siellä on sun luonnollinen. Ei. Oh. Mitä? Nyt kyllä. Kyllä sulla jotain kerrottavaa on. Mä en nyt tiedä mitä. Mutta meillä kaikilla on jotain kerrottavaa. Jos toi olisi. Mä yritin lennättää sitä, se tulee aina mun kädelleni takaisin. Ei tuu mitään. Kato nyt. Ei mitään saumaa. Niin kuin tulisit syömään. Niin, mä sanoin tälle, että mulla on ruoka-aika. No nyt se lähti. Hyvä. Joo. Ei voi olla. Siis mikä sussa on? En minä. Meistä tuli kaverit. Kato nyt. Siis ei hyvänen aika. Siis ei toi voi olla totta. Mä menen pakoon nyt. Ei! Se seuraa mua niinku. Toi Veerakin kattelee, että mitä toi tommonen peli on. Älä. Tuliko taas? Mikä ihme? Veerakin on ihan ihmeissään tuo, että juu, mä nyt, et sä saa tätä kyllä, et sä tykkää perhosista. Mä menen viemään sut tonne nyt. Vähän pitemmälle ja pakene. Hyvä.